sen, niin mulle työntekijänä ehkä tuli vielä selkeämmin sellainen niin kuin aha-elämys, että vaikka me siinä ihan alussa ajateltiin, että ehdottomasti pitää ottaa niin kuin mukaan kehittämistyöhön kehittäjäasiakkaat, niin vielä jotenkin niin kuin se leikkasi läpi kyllä vahvasti, että ilman muuta, että juuri niin kuin, kun tehdään asiakasta varten asiakkaalle ja hänen tarpeisiinsa palveluita ja kehitetään niitä, niin totta kai asiakas niin kuin tulee olla siellä näkyvillä vahvasti ja mukana siinä kehittämisessä. Ja tämä kehittäjäasiakastoiminta on kyllä todella hyvä niin kuin vastaus siihen tarpeeseen. Ja jotenkin se vahvistui mulla niin kuin vielä todella voimakkaasti niin kuin sen oman kokemuksen kautta. Ja nautin niin kuin todella siitä, että te olitte mukana ja siitä yhteistyöstä, mitä meillä oli.